Joulukuuta 1939. Kollaan rintama, Itä-Suomi, 30 kilometriä Neuvostoliiton rajalta. Kello on 13.20 iltapäivällä ja talvipäivän lyhyt valo alkaa jo hiipua. Lämpötila on 28 astetta pakkasta. Neuvostoliittolainen jalkaväkimajuri Dmitri Kolesnikov, 42-vuotias veteraani, joka oli palvellut puna-armeijassa 20 vuotta ja joka oli taistellut Venäjän sisällissodassa vuosina 1918-1921, seisoo väliaikaisessa komentopaikassaan linnoitettu puukorsu metsän reunalla ja keskustelee kapteeni Viktor Orlovin kanssa, 33-vuotias jalkaväkikomppanian komentaja. Orlov pitää kädessään Mosin Nagant M181 kivääriä, venäläisen jalkaväen perusase. Sama ase, jota puna-armeija oli käyttänyt vuodesta 1891 lähtien, hieman parannettuna ja lyhennettyä versiota vuonna 1930. Kivääri painaa 4 kiloa, on 1,232 mm pitkä, käyttää 7,64 mm R-patruunoita ja sillä on 5 laukauksen lipas. Se on luotettava, kestävä, tuotettu miljoonissa kappaleissa, yli 17 000 kappaletta vuoteen 1930 mennessä. Orlov sanoo, toveri majuri, olen kuullut, että suomalaiset käyttävät samoja kivääreitä kuin me, Mosin Nagant. He vangitsivat niitä sisällissodassaan vuonna 1918 ja he käyttävät niitä yhä. On se outoa, me taistelemme vihollista vastaan, joka käyttää meidän aseita. Majuri Kolesnikov nyökkää ja vastaa. Kyllä, suomalaiset ottivat tuhansia Mosin Nagant-kivääreitä, kun he taistelivat itsenäisyydestään 1918. Ja heillä ei ole resursseja kehittää täysin uutta asejärjestelmää. He ovat pieni maa, vain 3,5 miljoonaa ihmistä, joten he käyttävät mitä heillä on. Se on järkevää heidän näkökulmastaan, mutta se myös tarkoittaa, että meillä ei ole aseteknologista haittaa. Sama kivääri, sama patruuna, sama periaate. Se tarkoittaa, että tämä sota ratkaistaan numeroilla ja taktiikalla, ei aseilla. Orlov sanoo, ja numeroissa me voitamme helposti. Meidän divisioonassamme yksin meillä on 14 000 miestä. Koko sektorilla meillä on 45 000. Tiedustelu sanoo, että suomalaisilla on ehkä 12 000, 15 000 miestä koko Kollaan sektorilla. 3-4 vastaan 1. Me voitamme. Kolesnikov hymyilee. Juuri niin. Huomenna aloitamme seuraavan hyökkäyksen. Jalkaväki ja tykistö. Me murramme heidän linjansa viikossa. 150 kilometriä länteen Jyväskylässä Suomen ase- ja konepaja-osakeyhtiön Sako-tehtaassa suomalainen asesuunnittelija ja tuotantoinsinööri Erkki Laine, 45-vuotias veteraani, joka oli työskennellyt aseteollisuudessa 22 vuotta ja joka oli erikoistunut kiväärisuunnitteluun, valvoo viimeisen 5 Mosin Nagant M28 kiväärin viimeistely ennen niiden lähettämistä rintamalle. M28 Kölkynä, viralliselta nimeltään Suomi-Mosin malli 1928 suunniteltu ja tuotettu Sakossa ja Tikkakoski Oynässä vuosina 1990, on perusrakenteeltaan sama kuin venäläinen Mosin Nagant M1 Sama järjestelmä, sama kaliberi 7,25 mm, sama 5 laukauksen lipas, sama kertalukkoinen toimintamekanismi, mutta yksityiskohdissa, jotka useimmat sotilaat ja jopa useimmat upseerit eivät huomaa ensi silmäyksellä, M20-30 on täysin erilainen ase. Ja nuo erot tekevät sen yhdeksi tarkimmaksi ja tappavimmaksi sotilaskivääriksi, joka koskaan tuotettiin. Laine nostaa yhden M22-80 pöydältä ja tutkii sitä huolellisesti. Hän tarkistaa 7 kriittistä yksityiskohtia, joita hän ja hänen tiiminsä ovat hioneet täydellisyyteen viimeisen 7 vuoden aikana. Yksityiskohtia, jotka erottavat M20 venäläisestä 90. 1. Piippu.
M220 piippu on ustosta 25 mm pitkä, 45 mm lyhyempi kuin venäläisen 130 730 mm, mutta se ei ole vain lyhyempi, se on myös raskaampi ja paksumpi. Venäläinen piippu painaa noin 1,2 kiloa ja sen ulkohalkaisija on 20 mm suurimmassa kohdassa. M2830N piippu painaa 1,5 kiloa ja sen ulkohalkaisija on 23 mm. Fysiikka on yksinkertainen, paksumpi piippu, köstin suurempi jäykkyys, prestiitin vähemmän värähtelyä kun luoti kulkee piipun läpi. Prestiitin luoti lähtee piipusta samassa kulmassa joka kerta, liskys parempi tarkkuus. Venäläinen piippu, ohuempi ja kevyempi, koska oli helpompi ja halvempi tuottaa massamittakaavassa, värisee hieman jokaisen laukauksen aikana. Värähtely on pieni, ehkä vain 0,1 mm piipun kärjessä, mutta 100 metrin etäisyydellä se tarkoittaa 50 senttimetrin eroa osumispisteessä. M28 paksumpi piippu värisee ehkä 0,2-3 mm, mikä tarkoittaa 2,3 senttimetrin eroa 100 metrissä. Ero 50 senttimetriä versus 20 yli 3 kertaa tarkempi. 2. Tähtäimet. M28 on kokonaan uusi tähtäinjärjestelmä, joka suunniteltiin vuonna 1933 erityisesti tälle aseelle. Venäläinen 90 käyttää Konovalov-tähtäintä, joka suunniteltiin vuonna 1848 vuotta vanha suunnitelma. Konovalov-tähtäin on yksinkertainen, kiinteä etutähtäin, ei säädettävissä, ja takatähtäin, joka on säädettävissä etäisyyksille 100-2000 metriä, mutta joka on epätarkka ja vaikea kalibroida. Säätö tapahtuu liikuttamalla U-muotoista lovea ylös ja alas liukukiskolla, mutta loven positio ei ole merkitty tarkasti ja jokainen asennus on likimääräinen. M28 kokonkyybysön tähtäinjärjestelmä on täysin erilainen. Etutähtäin on säädettävissä sivuttaissuunnassa windage käyttämällä 2 pientä ruuvia, jotka liikuttavat tähtäintä vasemmalle tai oikealle 0,1 mm tarkkuudella. Etutähtäintä suojaa myös pystykorva, Spitz dog ears, 2 metallikorvaa, jotka estävät tähtäintä vaurioitumasta ja jotka auttavat silmää keskittymään tähtäimeen nopeasti. Takatähtäin on kokonaan uusi suunnitelma, asteikko 152 000 metriä, merkitty 50 metrin välein, kalibroitu täsmälleen Lapuan D46 ja D47 patruunoille, suomalaiset kilpailupatruunat, jotka olivat kevyempiä ja tarkempia kuin tavalliset sotilaspatruunat, ja säädettävissä millimetrin tarkkuudella. 3. Piipun laatu ja rihloitus. M28 piippu on valmistettu erikoisteräksestä, aluksi saksalaiset Venus-piipöt M24 mallissa, sitten sveitsiläiset SIG-piiput M22 mallissa ja lopulta kotimaiset Sako- ja Tikkakoski-piiput, jotka valmistettiin suomalaisesta Lokomo-teräksestä vuodesta 1934 eteenpäin. Lokomo-teräs, tuotettu Lokomo Oy-n tehtaalla Tampereella, oli kovempaa ja tasaisempaa kuin tavallinen venäläinen sotilasteräs. Piipun sisähalkaisija on 7,82 mm 0,82 tuumaa, kalibroitu täsmällisesti 7,22 mm luodeille. Venäläiset piiput, jotka tuotettiin massamittakaavassa, olivat usein 7,80-7,85 mm, vaihtelu 0,05 mm, mikä kuulostaa pieneltä, mutta joka vaikuttaa merkittävästi tarkkuuteen, kun luoti kulkee piipun läpi. Rihloitus, spiraalimainen ura piipun sisällä, joka saa luodin pyörimään ja stabiloimaan lentoa. M28 on 1,5 tuumaa, yksi täysikierto 241 mm, optimoitu Lapuan D47 patruunoille. Venäläinen 1,1 käyttää 1,5 tuumaa myös, mutta rihloituksen syvyys ja tasaisuus vaihtelevat tuotannosta riippuen. 4. Perä.
M2080N perä on valmistettu arktisesta koivusta. Kova, tiivis puu, joka kestää äärimmäisiä lämpötiloja 40 degristä plus 30 degraan ilman vääntymistä tai halkeamista. Venäläinen 90-30 perä on yleensä koivusta tai pyökistä, mutta vähemmän huolellisesti kuivattuna ja käsiteltynä, mikä tarkoittaa, että se voi vääntyä kylmässä tai kosteudessa, mikä vaikuttaa piipun asentoon ja siten tarkkuuteen. M20-80N perässä on myös alumiininen holkki käsisuojassa, metalliholkki, joka ympäröi piipun etuosaa. Tämä holkki palvelee 3 tarkoitusta. 1. Se suojaa ampujan kättä kuumalta piipulta. 2. Se toimii lämpökilpenä, joka minimoi lämpövääristymän vaikutuksen perälle. Ja 3. Se varmistaa, että perän ja piipun välinen kontakti on aina sama, mikä parantaa barrel harmonics johdonmukaisuutta, tapa jolla piippu värisee ampuessa. 5. Liipaisin. M20-30 liipaisin käyttää spiraalijousea minimoimaan liipaisimen esimatkan ja takaiskulyönnin. Venäläinen 90 käyttää yksinkertaisempaa jousiustajärjestelmää, joka on vähemmän johdonmukainen. Käytännössä tämä tarkoittaa, että M20-80 liipaisinpainike vaatii noin 1,82 kilogrammaa painetta ja laukaisee puhtaasti ilman merkittävää liikkumista, kun taas 90 teipimtä vaatii 2,5 kilogrammaa ja sillä on enemmän roskaa, epämääräinen tunne ennen laukaisua. Ero kuulostaa pieneltä, mutta tarkka-ampujille se on kriittinen. Tasaisempi liipaisin tarkoittaa, että ampuja ei liikuta asetta tahattomasti laukaisun aikana. 6. Lipas. M28-30N. Lipas on hieman uudelleen suunniteltu minimoimaan reunallisten patruunoiden rimmed cartridges jumiutumisia. 7,62 patruuna, R tarkoittaa rimmed, eli reunallinen, on vanhanaikainen suunnittelu 1921, missä patruunan pohjassa on ulkonevaa reuna, joka helpottaa uuttamista, mutta joka voi aiheuttaa jumiutumisia lippaassa, kun patruunat ladataan epätasaisesti. M28-30 lipas on viilottu hieman eri kulmaan vähentämään tätä ongelmaa. 7. Tuotantostandardit. Tärkein ero ei ole yksittäinen komponentti, vaan yleiset tuotantostandardit. Sako ja Tikkakoski tuottivat M28-230IA noin 30 000 kappaletta vuosina 1930-40, keskimäärin 4 000 kappaletta vuodessa. Neuvostoliitto tuotti 90 IA noin 3 000 kappaletta samalla ajanjaksolla, keskimäärin 400 500 kappaletta vuodessa. Tuotantomäärä oli 100 kertaa suurempi. Tämä tarkoitti, että venäläiset priorisoivat määrää laadun sijaan. Laadunvalvonta oli minimaalisempaa, aseet testattiin, mutta toleranssit olivat laajemmat. M28-30 varten Sako asetti tiukan standardin. Jokainen kivääri on testattava ampumalla 5 laukausta 100 metrin etäisyydeltä ja kaikki 5 osumaa on oltava 33 mm 1,3 tuuman halkaisijan sisällä, noin 3,3 senttimetrin ryhmä. Jos kivääri ei läpäissyt, se hylättiin tai säädettiin uudelleen. Venäläisillä 91 Sidinkonski-menkitellä ei ollut näin tiukkaa standardia. Perustoiminnallisuus, ase ampuu, lukko toimii, tähtäimet ovat suunnilleen oikein, riitti hyväksymiseen. Erkki Laine asettaa M28-30 takaisin pöydälle ja sanoo työntekijöilleen: tämä on viimeinen 50 erä, joka menee rintamalle ennen joulua. Jokainen näistä aseista voi pelastaa 1 suomalaisen sotilaan hengen tai 10. Ei ole mitään tärkeämpää työtä, mitä voimme tehdä. Hänen apulaisensa, nuori insinööri Arne Virtanen, kysyy: herra Laine, olen kuullut, että venäläiset käyttävät myös Mosin Naganttia. Onko totta, että meidän aseet ovat parempia kuin heidän? Laine vastaa: kyllä ja ei.
Perustoiminto on sama lukkojärjestelmä, sama patruuna, sama periaate, mutta yksityiskohdat ovat erilaisia ja yksityiskohdat ratkaisevat tarkkuuden. Venäläinen 993 on suunniteltu massatuotantoon tuottaa miljoonia kappaleita nopeasti ja halvalla. Meidän M20 on suunniteltu tarkkuuteen tuottaa kivääri, joka osuu sinne mihin tähtäät joka kerta. Se maksaa enemmän, vie enemmän aikaa, vaatii parempia materiaaleja, mutta se toimii. Joulukuuta 1939 kello 01:30. Kollan rintama, sama sektori missä majuri Kolesnikov ja kapteeni Orlov keskustelivat eilisiltana. Neuvostojoukot ovat aloittaneet uuden hyökkäyksen 140 divisioonan 609. Jalkaväkirykmentti, 3 pataljoonaa, yhteensä noin 1200 miestä, hyökkäävät suomalaisten asemia vastaan 2,5 kilometrin leveällä rintamaosuudella. Suomalaiset puolustajat 34, jalkaväkirykmentin 3, komppania yhteensä 120 miestä ovat linnoittautuneet metsän reunalle 600 metrin päähän avoimesta alueesta, jota neuvostojen on ylitettävä. 600 metriä. Tämä etäisyys muuttuu ratkaisevaksi. Suomalainen vääpeli Matti Laaksonen, 36-vuotias veteraani, joka oli palvellut armeijassa 14 vuotta ja joka oli erikoistunut tarkkuusampumiseen, makaa asemassaan, kaivautunut lumiluola, peitetty oksilla ja lumella, täydellinen naamiointi ja tutkii neuvostojoukkojen liikkeitä kiikareilla. Hän näkee 200-300 miestä, ehkä enemmän, marssivan hiljalleen avoimen alueen poikki kohti suomalaislinjoja. He ovat järjestyksessä 2 linjaa, 50 metrin välein, jokainen mies 5 metrin päässä seuraavasta. Perus jalkaväkihyökkäys. Laaksonen kääntyy korporaali Erkki Virtasen puoleen, 28-vuotias mies, joka makaa hänen vieressään ja joka kantaa myös M20 ja kuiskaa 600 metriä, tähtäin 600, odota kunnes he ovat 500 metrissä. Ensimmäinen sarja, upseerit ja konekivääriampujat. Ymmärretty? Virtanen nyökkää ja säätää tähtäimensä 600 metriin. Konekivääriampujat ovat helppoja tunnistaa. He kantavat Maxim M20 konekivääriä, raskasta asetta, joka painaa 23 kiloa jalustalla, ja he liikkuvat hitaammin kuin muut. Upseerit ovat myös melko helppoja tunnistaa. Heillä on erilaiset univormut ja he usein kantavat kiikareita tai karttoja ja he liikkuvat linjojen välissä antamassa käskyjä. Laaksonen on opetettu priorisoimaan upseerit ja konekivääriampujat, tapa 1 upseeri ja hänen yksikkönsä menettää koordinaation, tapa 1 konekivääriampuja ja hänen yksikkönsä menettää 80% tulivoimastaan. Kello 09:07 neuvostojoukot ovat 500 metrin päässä. Laaksonen laskee, hän näkee 3 upseeria ja 5 konekivääriampujaa 150 metrin osuudella suoraan hänen edessään. Hän valitsee 1 upseerin, mies, joka seisoo linjojen välissä, huutaa käskyjä ja joka on juuri pysähtynyt tutkimaan karttaa. Täydellinen kohde. Laaksonen hengittää sisään syvään, päästää puolet ilmasta ulos, pitää hengityksen pohjassa, tähtää huolellisesti M20 etutähtäin täsmälleen upseerin rinnan keskellä, takatähtäin 600 metriä ja painaa liipaisinta tasaisesti. Pang! M20 ampuu. Rekyyli, takapotkautaminen, on kohtalainen, noin 15 kilogrammaa voimaa, mutta Laaksonen on tottunut siihen ja pitää aseen vakaana. 0,8 sekuntia myöhemmin, aika jonka luoti vie matkaamaan 600 metriä, neuvostoupseeri kaatuu, osuma rintaan. Kuolema välitön tai minuutin sisällä. Virtanen ampuu 3 sekuntia myöhemmin toinen upseeri, 50 metrin päässä myös rintakehään. Kaatuu. Seuraavan 30 sekunnin aikana 40 suomalaista tarkka-ampujaa, jokainen varustettuna M20, jokainen koulutettu ampumaan 600,
tai 800 metrin etäisyydeltä avaavat tulen. He priorisoivat upseerit, sitten konekivääriampujat, sitten viestinviejät, tunnistettavia radioista tai puhelinlangoista, sitten yksinkertaisesti miehet, jotka näyttävät olevan johtamassa muita. Ensimmäisen minuutin aikana 23 neuvostosotilasta kaatuu. Lähes kaikki heistä ovat upseerit, konekivääriampujat tai viestinviejät. Neuvostohyökkäys alkaa hajota. Kapteeni Orlov, sama upseeri, joka keskusteli majuri Kolesnikovin kanssa eilisiltana, on yksi 3 upseerista A, jotka ovat yhä elossa. Hän makaa maassa nyt, ei enää seiso, huutaa käskyjä, ampukaa takaisin, ampukaa, missä he ovat. Mutta hänen miehensä eivät tiedä. He näkevät suomalaisten asemia 600 metrin päässä, missä metsä alkaa, mutta he eivät näe yksittäisiä ampujia. Suomalaiset ovat naamioituneet täydellisesti ja heidän muzzle flash, laukauksen liekki piipun kärjestä, on minimaalinen, koska M830 piippu on lyhyempi ja luodi on täysin palanut ennen kuin se lähtee piipusta. Venäläiset sotilaat avaavat tulen yleiseen suuntaan. He ampuvat 90 metsän suuntaan, toivoen osuvansa. Mutta 600 metrin etäisyydellä 90 metrin tarkkuus on rajallinen. Ryhmäkoko alue, johon luodit osuvat, kun samasta aseesta ammutaan useita laukauksia samaan tähtäyspisteeseen, on noin 61-80 senttimetriä 600 metrissä 90. Se tarkoittaa, että vaikka venäläinen sotilas tähtää täsmällisesti suomalaisen tarkkaampujan suuntaan, hänen luotinsa voi osua mihin tahansa 60-80 senttimetrin alueelle. Ja koska hän ei edes tiedä täsmälleen, missä suomalainen on, hänen todennäköisyytensä osua on hyvin pieni, ehkä 5-10%. M20 ryhmäkoko 600 metrissä on noin 20-25 senttimetriä 3 kertaa pienempi. Ja koska suomalainen ampuja näkee kohteen selvästi neuvostosotilas avoinna maastossa, hänen todennäköisyytensä osua on 40-50% ensimmäisellä laukauksella. Seuraavien 20 minuutin aikana Klo 09.47.10.07 neuvostohyökkäys muuttuu verilöylyksi. Ykkötysi 800 neuvostosotilaasta noin 240 kaatuu tai haavoittuu. Suomalaisista 120 miehestä 4 haavoittuu. Venäläisten satunnaiset osumat ja 0 kaatuu. Tappiosuhde 61. Kello 10:07 kapteeni Orlov, nyt ainoa upseeri jäljellä hänen pataljonassaan, antaa käskyn vetäytyä. Hänen miehensä juoksevat takaisin, jotkut pudottavat aseensa paetessaan. Suomalaiset jatkavat ampumista heidän vetäytyessään. Kello 10:25, kun viimeisetkin neuvostosotilaat ovat poissa näköetäisyydeltä, Vääpeli Laaksonen laskee. Hän henkilökohtaisesti ampui 18 laukausta ja hän arvioi, että noin 11 osui noin 60-70% osumataajuus 500-600 metrin etäisyydeltä. Virtanen ampui 15 laukausta, noin 8-9 osui. Yhteensä 40 suomalaista ampujaa ampui arviolta 600-700 laukausta ja aiheuttivat 240 tappioita, noin 35-40% osumataajuus. Venäläiset ampuivat arviolta 8 000-10 000 laukausta, yli 800 miestä, keskimäärin 5,6 laukausta per mies, ja aiheuttivat 4 tappiota, noin 0,005% osumataajuus. Ero, suomalaiset olivat 701 000 kertaa tehokkaampia per laukaus. Majuri Kolesnikov, kun hän saa raportin kello 11:00, on järkyttynyt. Hän kysyy Orlovilta, miten Sakka 20 suomalaista pystyi pysäyttämään 200 miestämme? Miksi emme voineet murskaa heitä? Orlov yhä shokissa ja traumatisoituna vastaa, tovari majuri, he ampuivat meitä 600 metrin etäisyydeltä, me emme voineet osua heihin. He olivat liian kaukana, liian hyvin naamioituneita, mutta he osuivat meihin helposti.
Jokainen upseeri, joka seisoi, kaatui. Jokainen konekivääriampuja kaatui. He valitsivat kohteensa kirurgisella tarkkuudella. Kolesnikov sanoo, mutta heillä on samat aseet kuin meillä. Mosin Nagant, sama kaliiperi, sama järjestelmä. Orlov vastaa hiljaa. Tovari majuri, en ole varma, että ne ovat täsmälleen samat. Näin yhden vangitun suomalaisen aseen eilen. Se näytti samalta, mutta yksityiskohdat olivat erilaisia. Tähtäimet olivat erilaisia. Piippu vaikutti paksummalta. Ehkä heidän aseensa ovat parempia kuin meidän. Kolesnikov käskee tiedusteluosaston selvittämään suomalaisten aseista. 3 päivää myöhemmin, 8. joulukuuta, hän saa raportin. Raportti on kirjoitettu kapteeni Piotr Solovjov toimesta, asealan erikoisupseeri, joka oli tutkinut 2 vangittua suomalaista M28-30. Raportti sanoo, suomalaiset käyttävät modifioituja Mosin Nagant-kivääreitä, pääasiassa mallia M22-30, valmistettu Sakossa ja Tikkakoskella vuosina 1930–1940. Perusrakenne on identtinen meidän 90 kanssa, mutta seuraavat erot on havaittu. Piippu 620 mm, 45 mm lyhyempi, mutta 300 grammaa raskaampi ja 3 mm paksumpi. Materiaali vaikuttaa korkealaatuisemmalta teräkseltä. Testit osoittavat, että ryhmäkoko 100 metrissä on GCC verrattuna meidän 90 GT-pyntään 88 katesteismeet. Tähtäimet. Kokonaan uusi järjestelmä. Etutähtäin säädettävissä sivuttain, suojattu metallikorvilla. Takatähtäin kalibroitu 150 Gumetm, säädettävissä tarkemmin kuin meidän Konovalov-tähtäin. Merkinnät ovat selkeämpiä. Perä raskaampi, 200 gram painavampi, alumiiniholkki käsisuojassa, vaikuttaa estävän lämpövääristymää ja pitävän piipun asennon vakaampana. Liipaisin, pehmeämpi, tasaisempi, arviolta 2 kilon paine versus meidän kollikila. Tuotantolaatu, yleisesti paljon korkeampi. Kaikki osat sopivat täsmälleen, ei löysyyttä, viimeistely on erinomaista. Johtopäätös. Suomalaisen M28-30 on arvioitu olevan 2-3 kertaa tarkempi kuin meidän 91-30 etäisyyksillä 308 tonmere. Tämä selittää heidän kykynsä osua kohteisiin etäisyyksillä, missä meidän miehemme eivät pysty vastaamaan tehokkaasti. Suositus. Pidämme etäisyyden lyhyempänä hyökkäyksissä, alle 300 metriä ennen avautumista. Käytämme enemmän tykistöä ja panssarivaunuja. Vältämme suoraa jalkaväkiampumataistelua pitkillä etäisyyksillä. Kolesnikov lukee raportin 2. Sitten hän sanoo Orloville, eli he ottivat meidän aseen, jonka me suunnittelimme vuonna 1891. Aseen, jolla me varustimme 1 miljoonaa sotilasta, ja he tekivät sen paremmaksi. He käyttivät parempaa terästä, parempaa tuotantoa, parempaa suunnittelua, ja nyt heidän 120 miestään voi pysäyttää meidän 1800 miestämme. Hän pysähtyy ja lisää. Tämä on nöyryyttävää, mutta se on myös opettavaista. Me olemme olettaneet, että määrä voittaa laadun. Ehkä olimme väärässä. Joulukuun aikana sama skenaario toistuu 10 sektoreilla ympäri talvisodan rintamaa. Neuvostojoukot hyökkäävät usein numeerisella ylivoimalla 3:1, 15:1, joskus 10:1. Mutta kun hyökkäys tapahtuu maastossa, missä etäisyydet ovat 400-800 metriä, mikä on normaalia Suomen metsissä, missä avoimet alueet, järvet, pellot, tiet ovat pieniä ja ympäröity metsillä, suomalaiset tarkkaampujat M28-30 tappavat suhteettomasti. Neuvostojen ratkaisuna on käyttää enemmän tykistöä, enemmän panssarivaunuja ja yrittää päästä lähemmäs alle 300 metriä ennen jalkaväkitaistelua.
Mutta suomalaiset käyttävät myös mottitaktiikkaa, ympäröivät neuvostokolonnia, katkaisevat huoltolinjat ja sitten ampuvat pitkin etäisyyksiä, missä M20-80 on ylivertainen. Äärimmäinen esimerkki M20-30N tehokkuudesta on Simo Häyhä, 34-vuotias suomalainen tarkkaampuja, joka palveli 34 jalkaväkirykmentin 6 komppaniassa. Häyhä käytti M20-30, ei lunettia, vain rautatähtäimiä, ja talvisodan aikana 30. marraskuuta 1939, 13. maaliskuuta 1940, yhteensä 105 päivää, hän teki 5 vahvistettua tappavaa osumaa, 55 kuollutta, 105 päivässä, keskimäärin 48 kuollutta per päivä. Häyhän taktiikka oli yksinkertainen, mutta tappava. Hän asemoitui 300-400 metrin etäisyydelle neuvostolinjoista täydellisessä naamioinnissa, valkoinen lumipuku, kasvot naamioituna, usein makasi lumessa tunteina liikkumatta ja ampui metodisesti 1 laukaus, 1 kuollut, siirtyä 50 metriä vasemmalle tai oikealle, 1 laukaus, 1 kuollut, jatkoi. Hän ei ampunut nopeasti, hän ampui tarkasti. Hän priorisoi upseerit, sitten konekivääriampujat, sitten viestin viejät. Hän ei koskaan ampunut useampaa kuin 10-15 laukausta samasta asemasta. Sen jälkeen hän siirtyi, koska neuvostot alkaisivat pommittaa aluetta tykistöllä. Miksi Häyhä ei käyttänyt lunettia? Hän selitti myöhemmin. Lunetti tekee minut korkeammaksi. Jos otan aseman makaamalla, kivääri ilman lunettia on 15 senttiä maanpinnan yläpuolella. Kivääri lunetilla on 25 senttiä yläpuolella. 10 sentin ero, mutta se tekee minusta helpommin havaittavan. Lisäksi lunetti heijastaa auringonvaloa. Talvella, kun aurinko on matalalla ja heijastaa lumesta, lunetin lasi voi heijastaa valon ja paljastaa sijaintini. Rautatähtäimet eivät heijasta, ja 300-400 metrin etäisyydellä M20 pinnan rautatähtäimet ovat tarpeeksi tarkkoja. En tarvitse lunettia. Häyhän 55 tappavaa osumaa 105 päivässä tarkoittaa, että hänen keskimääräinen osumataajuutensa oli erittäin korkea. Arvioiden mukaan hän ampui noin 800 laukausta talvisodan aikana, mikä tarkoittaa 50-63% osumataajuutta taisteluolosuhteissa, usein äärimmäisissä lämpötiloissa, usein hämärässä tai pimeydessä. Tämä on poikkeuksellista. Neuvostoliitto yritti tappaa Häyhän moneen kertaan. He lähettivät vastatarkka-ampujia, mutta Häyhä tappoi heidät. He pommittivat alueita, missä he epäilivät hänen olevan, mutta hän oli jo siirtynyt. He käyttivät tykistöä 13. maaliskuuta 1940, 5 päivää ennen rauhan allekirjoittamista. Räjähdysluoti osui lähelle Häyhää ja sirpaleita osui hänen kasvoihinsa, vakavasti haavoittaen häntä ja saattaen hänet tajuttomaksi. Hän selvisi, mutta sotatietänsä oli ohi. Hänet ylennettiin alikersantista vänrikiksi, kenttäkomissaariksi, 1 päivän sisällä nopein ylennys Suomen sotilashistoriassa. Hän selvisi sodasta ja eli 96-vuotiaaksi kuollen vuonna 2002. Häyhä ei ollut ainoa. Oli satoja muita suomalaisia tarkka-ampujia, jotka käyttivät M28-30 ja jotka olivat erittäin tehokkaita. Veteraani Vilho Kankkunen teki 2035 vahvistettua tappavaa osumaa. Veteraani Väinö Aalto teki 201. Veteraani Tauno Ylönen teki 186. Yhteensä noin 150-200 suomalaista tarkka-ampujaa teki yli 50 vahvistettua tappavaa osumaa talvisodan aikana. Yhteensä arviolta 25 000 tappavaa osumaa 150-200 ampujalta, keskimäärin 100-25 tappavaa osumaa per ampuja. Tämä on uskomaton luku verrattuna keskimääräiseen jalkaväkisotilaaseen, joka saattoi tappaa 5 vihollista koko sodan aikana.
Teoreettisesti fysiikka ja ballistiikka selittävät, miksi M20-30 oli niin paljon tarkempi. Piipun värähtelty barrel harmonics. Kun luoti kulkee piipun läpi, piippu värisee mikroskooppisia liikkeitä ylös, alas ja sivuttain. Paksumpi, jäykempi piippu värisee vähemmän ja värisee johdonmukaisemmin. M20 entisen piippu 20 lebesvit halkaisia versus 90 N20 mm oli merkittävästi jäykempi. Laskemalla piipun taivutusjäykkyys on verrannollinen halkaisijan neljänteen potenssiin 20-10-4-1-77. M20 piippu oli 77% jäykempi, mikä tarkoitti, että värähtely oli 77% vähäisempää. Tähtäinten tarkkuus 91 Kylsäglikunses Konovalov-tähtäin, suunniteltu vuonna 1991, oli kalibroitu likimääräisesti ja sillä oli suuria toleransseja. M28 vuoden 1933 tähtäin oli kalibroitu täsmällisesti Lapuan D46, D4C7 patruunoille käyttämällä ballistisia taulukoita, jotka laskettiin matemaattisesti. Kun ampuja säätää tähtäimen 600 metrin M20-30, tähtäimen kulma on täsmälleen oikea noille patruunoille sillä etäisyydellä. 90 kulma oli likimääräinen. Liipaisimen johdonmukaisuus, liipaisinpaine vaihtelee 90 piipuke, keskihajonta noin 0 bandelit liikille. M20 se oli 1,8 keskihajonta 0,5. Pienempi keskihajonta, johdonmukaisempi liipaisu, nedelkyssä ampuja pystyy oppimaan aseen käyttäytymisen paremmin. Perän stabiilius, lämpötilan vaihtelu, 70 plus 60 voisi aiheuttaa puuperän vääntymistä jopa 2-3 millimetriä, mikä muuttaisi piipun asentoa suhteessa tähtäimiin. M28 NDN, arktinen koivu plus alumiiniholkki minimoi tämän alle 0,5 millimetriin. Näiden pienten erojen yhteenlaskettu vaikutus 300 metrissä M20 ryhmäkoko oli 30 vers 9130 N 1520 600 metrissä M2830 oli 625 vers 9130 messen 60 Ero moninkertaistui etäisyyden kasvaessa, koska kaikki epätarkkuudet kumuloituivat. Neuvostoliiton sotilaspäämajassa Leningradissa tammikuussa 1940 kenraali Timoshenko, joka oli juuri nimitetty komentamaan neuvostojoukot talvisodassa, vastaanotti laajan raportin suomalaisista aseista. Raportti sisälsi kohdan M20-30. Suomalaisten M20-30 kivääri on osoittautunut merkittävästi tarkemmaksi kuin meidän 90-30. Tämä tarkkuusero, yhdistettynä suomalaisten erinomaiseen marksmanship-koulutukseen ja maaston tuntemukseen, on antanut heille suhteettoman edun jalkaväkitaisteluissa pitkillä etäisyyksillä 400-800 passeita. Arvio. Yhdellä suomalaisella tarkkaampujalla M20-30 on vastaava tehokkuus kuin 3-5 meidän tavallisella jalkaväkisotilaalla 90 samalla etäisyydellä. Suositus 1. Parannamme meidän omia kiväärituotantostandardeja sotan jälkeen. 2. Koulutetaan miehiämme paremmin marksmanship-taidoissa. 3. Vältämme taktiikoita, jotka vaativat pitkän etäisyyden jalkaväkitaisteluita, missä suomalaisilla on etu. Timoshenko näki myös raportin Simo Häyhästä ja muista suomalaisista tarkkaampujista. Hän kirjoitti muistiossa Stalinille: suomalaisilla on satoja tarkkaampujia, jotka ovat tehneet kymmeniä tai satoja tappavia osumia. Heidän aseidensa laatu ja heidän koulutuksensa ovat merkittävästi meidän parempaamme pitkän etäisyyden tarkkuusammunnassa. Tämä on yksi tekijä, joka on hidastanut meidän etenemistämme talvisodassa enemmän kuin odotimme. Stalin vastasi lyhyesti, mutta merkittävästi: opimme heiltä, laadussa on merkitystä. Sodan jälkeen Neuvostoliitto todella oppi,
1940-luvun alussa he aloittivat SVT-40 puoliautomaattisen kiväärin käyttöönoton, vaikka se ei koskaan täysin korvannut 90 ja he paransivat tarkka-ampujakoulutustaan merkittävästi. Vuoteen 1942 mennessä neuvostoarmeijalla oli omia eliittitarkka-ampujayksiköitä, jotka käyttivät PU- ja PE-lunetteja Mosin Nagant 90 kanssa, ja jotka olivat erittäin tehokkaita Saksan vastaisia taisteluissa 1941-1945. Mutta talvisota oli herätys. He oppivat, että heidän massamittakaavan tuotantonsa, joka uhrasi laadun määrän puolesta, oli kallis virhe, kun kohdattiin vastustaja, joka oli panostanut laatuun. Suomelle M22 KL-levylsyn perintö jatkui sodan jälkeen. Ase pysyi käytössä läpi jatkosodan 1941 ja sen jälkeenkin. Vuonna 1960-luvulla, kun Suomi alkoi siirtyä modernimpiin aseisiin, kuten Valmet M62, AK-47 lisensoitu versio, M22-30IA käytettiin yhä tarkkuusampumiseen ja koulutukseen. Viimeiset M22 poistettiin virallisesta palveluksesta vasta 1990-luvulla yli 60 vuotta niiden ensimmäisen tuotannon jälkeen. Nykyään M22 arvostetaan asekollektorien ja kilpailuampujien keskuudessa. Hyvin hoidettu M22 voi myydä ystävä 503 000 euroa, merkittävästi enemmän kuin venäläinen 1930, joka myy 200-400 euroa. Syy on yksinkertainen. M22 on yhä yksi tarkimmista kertalukkoisista sotilaskivääreistä, joka koskaan tuotettiin. Kilpailuampujat käyttävät niitä yhä 300-600 metrin tarkkuuskilpailuissa ja pärjäävät hyvin modernimpien aseiden rinnalla. Veteraani Vilho Kankkunen, 2035 vahvistettua tappavaa osumaa talvisodassa M28 30 haastateltiin vuonna 1985. Hän muisteli, M22 oli enemmän kuin ase. Se oli työväline ja se oli partneri. Kun opit tuntemaan sen liipaisimen tunteen, sen rekyylin rytmin, sen äänen, sen tarkkuuden, alat luottaa siihen täydellisesti. 500 metrin etäisyydellä, kun näin venäläisen upseerin, tiesin, että jos tähtäsin oikein, hengitti oikein, painoin liipaisinta oikein, hän kaatuisi. Se ei ollut toivo, se ei ollut sattuma. Se oli varmuus. M28, kun kömpyt osui sinne, mihin tähtäsit, aina. Venäläisten 96 kömpyt, se oli hyvä ase massamittakaavassa, mutta se ei ollut tarkka. He ampuivat 10 kertaa ja osuivat kerran. Me ampuimme 2 kertaa ja osuimme 2 kertaa. Se teki eron elämän ja kuoleman välillä, meille ja heille. Toinen veteraani, Arne Laaksonen, haasteltu vuonna 1992, muisteli. Tärkein hetki sodassa minulle oli joulukuussa 1939, kun olimme puolustamassa asemia Karjalan kannaksella. Venäläiset hyökkäsivät 3 pataljoonalla, ehkä 1500 miestä. Meitä oli 80. Heillä oli panssarivaunut ja tykistö. Meillä oli kiväärit ja muutama konekivääri. Ajateltiin, että menetämme, mutta sitten, kun he tulivat 600 metrin päähän, aloimme ampua M28 30 ja he alkoivat kaatua. Upseerit ensin, sitten konekivääriampujat, sitten viestinviejät. 10 minuutissa heidän hyökkäyksensä oli kaauksessa. Ei johtajuutta, ei koordinaatiota, ei tulivoimaa. He vetäytyivät. Me voitimme. Ei numeroilla, ei panssareilla, vaan tarkkuudella. M28 antoi meille tarkkuuden. Se pelasti henkemme sinä päivänä. Teknisesti M28 suunnittelufilosofia oli vastakohta neuvostofilosofialle. Neuvostoliitto, valtava maa, 190 miljoonalla ihmisellä ja massiivisella teollisuuskapasiteetilla pystyi tuottamaan 1 miljoonaa asetta vuodessa. Heille järkevä strategia oli maksimoida määrä, tuota niin monta asetta kuin mahdollista, niin nopeasti kuin mahdollista, niin halvalla kuin mahdollista. Laatu uhrataan määrän puolesta.
Jos 90% keskimääräinen tarkkuus on 10-15 senttiä 100 metrissä, se on tarpeeksi hyvä massamittakaavassa 500 000 asetta vuodessa, se riittää. Suomi, pieni maa 3,5 miljoonalla ihmisellä ja rajallisella teollisuuskapasiteetilla, ei voinut kilpailla määrässä. He tuottivat 4000-5000 M28-30 vuodessa versus Neuvostoliiton 400 000-500 000 91-30 100 kertaa vähemmän. Heille ainoa järkevä strategia oli maksimoida laatu, tuota vähemmän aseita, mutta varmistaa, että jokainen on paras mahdollinen. Tarkkuus 3-4 100 metrissä, kestävyys 40 tunnissa, tähtäimet, jotka voidaan säätää millimetrin tarkkuudella. Jokainen M28-30 maksoi enemmän, 200-300 markkaa versus 50 ruplaa, eli noin 100 plus 20 markkaa 90 klytelle, mutta se oli moninkertaisesti tehokkaampi. Lopputulos: yksittäisessä taistelussa 100 suomalaista sotilasta M28-kiistellä pystyi tehokkaasti pitämään asemansa 300-500 neuvostosotilasta 90 kilometrillä vastaan. Pitkän etäisyyden jalkaväkitaistelussa 3-5 kertaa numerinen epäsuhtaruus, mutta suomalaiset voittivat, koska heidän yksittäisten ampujiensa tehokkuus oli 35 kertaa suurempi. Matematiikka: 100 ampujaa x3 5 tehokkuus, niin vastaava 300-500 tavalliselle ampujalle. Sakon tehtaalla Jyväskylässä insinööri Erkki Laine jatkoi M28-30 tuotantoa koko talvisodan ajan. Hänen haastattelussaan vuonna 1978, 2 vuotta ennen kuolemaansa, hän muisteli: kun suunnittelimme M28-30 ja vuosina 1933, tavoitteemme oli yksinkertainen: tehdä maailman tarkkin sotilaskivääri, ei nopein, ei kevyin, ei halvin, vaan tarkkin. Koska tiesimme, että jos sota tulisi, ja tiesimme, että se todennäköisesti tulisi, meillä olisi vähemmän sotilaita kuin vihollisella. Ainoa tapa kompensoida se oli tehdä jokainen sotilasme tehokkaammaksi. Ja tapa tehdä sotilas tehokkaammaksi on antaa hänelle tarkka ase. Laine jatkoi: jokainen yksityiskohta M28-30 oli tarkoituksellinen. Paksumpi piippu, se maksoi 50% enemmän tuottaa kuin ohut piippu, mutta se paransi tarkkuutta 200%. Uudet tähtäimet, ne maksoivat 30 markkaa per sarja verrattuna 50 markkaan vanhoille Konovalov-tähtäimille, mutta ne antoivat ampujan säätää tarkan tähtäyksen millimetrin tarkkuudella. Alumiiniholkki käsisuojassa, se maksoi 15 markkaa lisää, mutta se varmisti, että perä ei vääristyisi kylmässä. Jokainen yksityiskohta lisäsi kustannuksia. Yhteensä M28-30 maksoi ehkä 2,22 kertaa enemmän kuin venäläinen 1,30, mutta se oli myös 3-4 kertaa tarkempi. Investointi kannatti. Lain päättyi. Talvisodan aikana tiesin, että jokainen ase, joka lähti tehtaaltamme, saattoi pelastaa suomalaisen sotilaan hengen. Se ei ollut abstraktia, se oli konkreettinen. Jos M28 on 34 kertaa tarkempi kuin venäläinen kivääri, se tarkoittaa, että suomalainen sotilas pystyy tappamaan venäläisiä ennen kuin he pystyvät tappamaan häntä. Se antaa hänelle aikaa ampua, aikaa vetäytyä, aikaa selvitä. Kuulin Simo Häyhästä 55 tappavaa osumaa yhdellä M28-30. Se oli poikkeuksellista, mutta se ei ollut sattumaa. Se oli yhdistelmä hänen taitojansa ja aseen laatua. Ase ei tee sankaria, mutta hyvä ase antaa sankarille mahdollisuuden menestyä. Modernissa asesuunnittelussa M28-30 pidetään klassisena esimerkkinä tarkkuudella parannetusta taisteluaseesta, sotilasase, joka ei ole puhdas tarkkaampujan ase, sniper rifle, mutta joka on merkittävästi tarkempi kuin tavallinen jalkaväkiase.
Nykyaikaiset vastineet sisältävät esimerkiksi amerikkalaisen Designated Marksman Rifle DMRNU-konseptin, missä jokaisessa jalkaväkijoukossa on 1 tai 2 sotilasta, jotka kantavat tarkempaa asetta, kuten M14 EBR tai MK12 SPR, tavallisen jalkaväkiaseen M4 Carbine sijaan. Ajatus on sama kuin Suomen talvisodassa. Anna osalle joukkoa merkittävästi tarkempi ase ja heidän tehokkuutensa moninkertaistuu pitkillä etäisyyksillä. Viimeinen opetus M22 on filosofinen. Laatu voittaa määrän, kun resurssit ovat rajalliset ja kun käyttäjät ovat koulutettuja. Suomi ei voinut tuottaa 1 000 000 asetta, mutta he pystyivät tuottamaan 40 000 poikkeuksellisen hyvää asetta ja kouluttamaan joukkonsa käyttämään niitä tehokkaasti. Neuvostoliitto tuotti 4 miljoonaa asetta, mutta jokainen ase oli vähemmän tarkka ja koulutus oli vähemmän intensiivistä, koska oli niin paljon sotilaita koulutettavana. Lopputulos: Suomi menetti talvisodan luovuttaen 11% alueestaan, mutta sillä oli 5-7 kertaa parempi tappiosuhde, 25 27 kuollutta vesvytässä 26 7 neuvostokuollutta. Yksi merkittävä tekijä tuossa tappiosuhteessa oli aselaatu. Talvisodan 20-vuotisjuhlassa vuonna 2019 Suomen puolustusvoimat esitteli museonäyttelyn talvisodan aseista. Keskipiste oli vitriini, jossa oli 1 M20 Kynglöpy ja 1 venäläinen 90 asetettu vierekkäin vertailua varten. Kyltti selitti, molemmat aseet ovat periaatteessa identtisiä, sama Mosin Nagant-järjestelmä, sama kaliberi, sama toimintamekanismi, mutta yksityiskohdissa ne ovat täysin erilaisia. Vasen, Suomi M29-30, Sako 36, sarjanumero 6824, ryhmäkoko Sasmetetondubisin periski testattu 2018. Oikea, Neuvostoliitto 93, Tula 1998, sarjanumero 4856, ryhmäkoko Sasemeren 20 testattu 2018. Ero, suomalainen ase on 4 kertaa tarkempi. Tämä ero monistettuna tuhansilla ampujilla, tuhansilla taisteluilla muutti talvisodan kulkua. Se ei voittanut sotaa, numerot ja resurssit lopulta määräsivät tuloksen, mutta se antoi Suomelle mahdollisuuden taistella paljon pidempään ja tehokkaammin kuin kukaan odotti. Ja se opetti maailmalle opetuksen, yksityiskohdat ratkaisevat. Alla näytön pieni muistilaatta, lainaus Simo Häyhältä, haastateltu vuonna 1998. M20 ei ollut täydellinen ase. Ei mikään ase ole täydellinen, mutta se oli tarpeeksi tarkka, tarpeeksi luotettava, tarpeeksi hyvä. Ja sodassa tarpeeksi hyvä, kun sinulla on se, mutta vihollisella ei, on ero elämän ja kuoleman välillä. 5 kertaa minulle ja tuhansille muille suomalaisille sotilaille. Kiitämme niitä insinöörejä ja työntekijöitä Sakossa ja Tikkakoskella, jotka tekivät sen aseen. He pelastivat meidän henkemme 1 millimetri kerrallaan.